Täällä on pitkiä aikoja niin hiljaista, että voi kuulla, miten merkitys kutoutuu reunaksi. Toistuva tunne, että elää sittenkin pienoismallien maailmassa. Kyky muuttaa savukkeen tuottamaa häpeää kelpokirjallisuudeksi. Selkeä, komentava ääni, joka huutaa nimeäsi jossain. Niiden eläinten joukko, joista ei tiedetä. Mutta miten nämä asiat oikein liittyvät toisiinsa? Lepositein. Kuvittele auringon ääni. Kaikki se tyhjyys suojelee meitä. Ehkä minua pidetään hyvistä syistä loitolla sinusta. Lattioilta löytyy välillä outoja roskia. Kukaan ei tiedä, mistä sellaiset roskat ovat peräisin, ja siksi niitä kavahdetaan. Katse välttelee sellaista tahtomattakin. Ne ovat johtolankoja, joita ei haluta seurata. Edes siivoojat eivät ole huomaavinaan niitä. Miten asiat osuvat toisiinsa? Kuin avaruusalus, joka telakoituu asemaan, eikä huuhtoudukaan avaruuden syöveriin. Ja miten puu väistyy tuon terän tieltä ja vuoltuu ja avautuu kuin kukka. Miten asiat painuvat taas lepäämään vasten toisiaan solmussa, jota voi tämän asennon varjolla kutsua vaikka päiväksi. Meidät siirretään uuteen huoneeseen. Se on pantava merkille, sillä siirtymä on huomaamaton kuin yö, jonka jälkeen luulee, että uusi päivä on samanlainen, tai että automatka oli vain automatka, tai että marjat, joita löysimme, olivat marjoja siinä, missä muutkin, tai että yöllä vain sattui olemaan kaunis valo. Emmekä lopulta huomanneet, miten jokin avautui. Jokin, jota kutsutaan päiväksi. Mutta se ei ole päivä sillä tavoin, kuin päivät seuraavat toisiaan. Se on avartuva taivas, jonka silmässä jokin herää ja tekee pesänsä muistiin, kuin merkitys itse olisi puhjennut ääneen. Jos sanon, että näin näkyjä, sillä mitä muutakaan ne voisivat olla, tulen sanoneeksi jotain, mitä ei tarkoitettu sanotuksi. Puheen piiriin saapuu jotakin, josta on puhuttu paljon, luultavasti liikaa, eikä oikeaan vaikutelmaan ole enää mahdollista yltää. Sillä tuollaiset näyt, sillä mitä muutakaan ne olisivat, saavuttavat painoa vasta kielen todellisuudessa. Muutoin ne ovat kuin luonnon tapahtuma. Jotain, mikä hitaina kuvina virtaa joidenkuiden, ehkä meidän, lävitsemme. Vähintäänkin on sanottava, että tuollaisia mykkiä kuvia joluu solkenaan aina välillä. Ja aina välillä niihin kiinnittää huomiota, mutta välillä ei. En usko, että asiassa on mitään erityistä. Ainoastaan se, että aloin puhua näyistä, tuottaa erityislaatuisuuden vaikutelman. Luulakseni ihmiset puhuvat tästä, kun he epätoivoisesti yrittävät palata takaisin normaaliin rytmiin asioiden ja ryöstäydyttyä.
Pikemmin kyse on aivan tavallisesta seikasta, johon huomion kiinnittäminen tuntuu melkein liialliselta. Ja hänen salaisuutensa pysyy salaisuutena, vaikka hän paljastaisikin sen. Sillä hänen on vaikea nähdä oman salaisuutensa varjosta käsin, millaisin sidoksin hänen huolensa ja vaaransa ovat kytkeytyneet vallitseviin asioihin, joista puhutaan kuin ne olisivat samoja kaikille. Niin kuin tosiasiat olisivat samoja tosiasioita kenelle hyvänsä. Tai niin kuin tuoli on tuoli on tuoli. Siitä olemme pääsemättömissä. Ja kaivamme sen esiin joka kerta, kun on tarkoitus miettiä todellisen luonnetta. Ikään kuin ainoa pelko olisikin, että kuullessaan puhelimen soivan, hän vastaa huolensa murtamana ja hänen pyydetään istuvan alas, tuolille, jos mahdollista. Ja jos tuolia ei sitten olekaan, mihin koko olemassaolon on määrä nojata? Pienillä asioilla on vielä merkitystä, sillä ne kavaltavat todellisuuden, mutta eivät muuta sitä, koska eivät omaa painovoimaa, joka puolestaan voisi sulkia todellisuuden itseriittoiseen nuppuunsa, omaan yksityiseen yöhönsä. Miten hetkenä on käsillä jotain kuin hedelmä, ja jos sen saa auki ennen kuin se hajoaa, se onkin sitä. Loputon marja, jonka luokse palata. Asiani on yksinkertainen. Se tulee olemaan yksinkertainen. Se tulee olemaan asia. Toisinaan hiljaisuus vuotaa tilaan kuin jokin tuntematon kaasu. Lukemattomat kerrat haaveilin piiloutuvani kotiin, pieneen välitilaan, valekaton taakse tai maastoutuvani seinään odottamaan, että jokin laajempi kavaltuu. Päästäkseni todellisuuden selvän taakse, päivän koneistoon, jonne kadotin palloni taivaanpankon tie 13. Eräänä päivänä se imeytyi kuin noiduttuna hissin sauman läpi jonnekin, vaikka se oli pallo. Edes talonmies ei mahtanut asialle mitään. Palloni oli kadonnut toiselle puolen. En koskaan ymmärtänyt, miten pallolle voi käydä niin. Tämä tässä on komero, johon astuin, johon jätin itseni, kun astuin sivuun. Vastedes sijaitsen tässä komerossa, enkä enää ole minä. Nyt hän aistii rajallisuutta, tyhisee. Kielemän kuolissa. Että tuo 2-vuotias pelkää hämärässä muotoutuvia kasvoja, mutta osaa vain vähitellen siitä kertoa. Jostain kuuluu ääntä, aivan kuin jokin yrittäisi lentää liian pienessä tilassa. Ehkä tulitikku askissa. Eräät ovat edelleen sillä kannalla, että todellisuus on pohjimmiltaan perustuu lukuihin. Että kaikki, mitä ympärillämme kohoaa ja mataa, on tarkasteltavissa perustavan hienosyisesti vain lukujen käsitteitä vasten. Ja että on löydettävissä riittävästi aineistoa sen tosiasian tueksi, että luvut tai lukujen joukot, kuten nyt Fibonaccin sarja, kykenevät valaisemaan sen, mikä tässä kaikessa on toistaiseksi jäänyt hämärän peittoon. Jopa elämä ja tietoisuus, ehkä kiperimmät solmut, he sanovat, alkavat höltyä, kunhan vain onnistumme mukeltamaan niiden matemaattisia uumenia esiin. On
onhan elämäkin tarkasteltavissa fysikaalisesti kaikkina niinä lukuisina keinoina, joilla käytettävissä olevaa energiaa kyetään kääntämään sen itsensä jatkuvuudelle omistautuneeksi informaatioksi. Tämä ruumiiden ylijäämä, joka ei vielä koskaan ole merkitystä. Kuten yksisarvinen. Kuten oletus on syvästi virheellinen. Eivät alkuunkaan siksi, että kierteet välttämättä toimivat parhaiten, vaan koska niiden kokoonpano perustuu poikkeuksellisen yksinkertaisiin ohjeisiin. Minua puhutellaan viemäreistä. Emme tiedä, mistä hän puhuu, kun hän puhuu. Pelkäämme, että hän puhuu kaikesta. Hetkittäin saattaa käydä ilmi tai vaikuttaa ilmeiseltä, että hän puhuu kuin jostakin muusta. Mutta vaara nousee jälleen, kun hän tarkentaa, aivan kuin meihin. Ja alkaa vaikuttaa, että hän on vain puhuvinaan muusta. Ehkä hänen puheensa on toisella tapaa tarkkaa, kuten sokeiden pelätään näkevän toisaalle, missä myös me olemme kauttaaltamme alasti. Ehkä hän skannaa tätä kaikkea, kokeilee puheellaan kuin lepakko, ja me murrumme, eikä meistä jää jäljelle mitään, ei hänen puheensa alla. Jonain päivänä kaikki, mitä tiedät, tulee kääntymään ylösalaisin. Voimme ainoastaan tutkia tosiasioita, miten ne käyttäytyvät ja mitä valo tekee niille, kun päivä kääntyy iltaan ja taas yön yli aamuun. Fujivuoresta sanotaan, ettei se ole koskaan saman näköinen. Tuijottelen hänen rintojaan päivien mittaan. Öisin herään nähdäkseni, miten hän on joku muu. Vieras. Sitten se hajoaa ja jatkan untani. Mahdottomuudet ovat mahdollisuuksien välisiä sopimattomuuksia. Alkaa synkeä neuvottelu. Se on meidän asiamme. Eivät kohdat, joissa hänen ihonsa kaareutuu loivan tasangon tavoin vasten ulkopuolta, vaan toisenlaiset kohdat, joissa iho alkaa aivan kuin nähdä unta ja piirtyy miten sattuu, kaareutuu kuin solmu ja kiristyy kohti polttopistettään. Ne kiinnittävät huomioni, sanotaan hänen korvalehtensä. Kaikki järjetön fysiikka, joka hänestä huokuu, kun hän hengittää, hänen solmunsa sykkivät mukana. Enemmän kuin muut, hän on valmiina kertomaan kaiken. Hän sylkäisee sen, kuin välinpitämätön vanhus toripenkillä sylkäisee kirsikan kiven. Et ehdi reagoida tai sulkea korviasi. Nyt maailma on rakennettava uudelleen. Tai, kuten kylpyhuoneessa saattaa käydä, että valkoista kaakelia vasten lojuu äkkiä jotain odottamatonta. Tai liikehtii. Lojuu tai liikehtii. On jatkettava katsetta saadakseen havaintonsa varmuuden. Onko se jotain, mikä on elossa? Piirtyykö esiin elämän ankarien ja löyhempien, ankarien tai löyhempien määritelmien mukainen rajautunut jokin? Ja jos niin käy, jos kaakelin päällä on jokin elävä, siitä tulee ajatelleeksi, ettei se kuulu sinne kylpyhuoneeseen. Ja niin on tapahtunut loukkaus. Poikkeustila astuu voimaan hermoratoja myöten. Vanhat muistit ottavat vallan sitä varmemmin, mitä oudompi tapaus kylpyhuoneessa. Samanlaisen sähkön sain katsoessani häntä.
Outo palo. Kokemus vieraana kuin hyönteinen. Äkkiä aloin haluta maailmaa kuin uudesti syntynyt janoinen jokin, joka ei vielä tiedä. Tunnemme heidän hengityksensä, mutta emme tiedä heistä juuri mitään. Heidän piiloutumisensa teollisuus on maailma. Ihminen. Ikään kuin jokin tilaan herännyt eläin. Hän ei osaa kertoa siitä. Sinisen sävy veden äärellä jyrkentyy vain hieman, mutta olemme liukuneet jo toiseen tilaan. Vielä äsken oli avaruus meidän, aivan kuin osaisimme lentää. Mutta nyt havainto seuraa jotain pahaenteistä. Onko vesi syventynyt? Vai tummat pilvet? Mutta nyt kaikki on toisin. Jokin on tehnyt selväksi, että elämme pinnalla. Veden varassa. Ja avaruuden sijaan on luonnonvoimat. Syöveri. Sekä Jumalan että Pirun kerrotaan asuvan yksityiskohdissa. Koen tarvetta hengittää sisääni. Kaiken sen, minkä hän hengittää ulos. Niin tunnistan itsestäni sukeutuvan hyvin erikoistuneen kasvin. Me olemme systeemi. Miksi aurinko on niin hiljaa kaiken aikaa? Me olemme aamun viimeiset yön liikuttamat, kuivin huulin suutelijat. Usein luulen näkeväni hänet jo kaukaa. Juuri hänet. Olemme ikään kuin koko ajan saapuvilla noihin keskusteluihin. Näyttämö on valmiina, mutta maailma pettää lähes aina. Hän ei ole oikein hän. Ihminen on lopullisesti yksin. Hänen yrityksensä tunkeutua toiseen tuottavat pahimmillaan vain lisää yksinäisiä ihmisiä. Puheenala on tavattoman laaja. Sylkeä, pärskeitä, taudin aiheuttajia. Kuka tietää, ehkä kaikki puhe on vielä tunnistettavissa kohinaksi. Ja ehkä kaikki kohina alkaa tietyissä olosuhteissa lähestyä puhetta. Mitä asiaa meillä muka on? Kylvämme onnettomuutta kaikkialla, missä avaamme suumme. Tuo päiväkirjan tuottama ulkopuolisuus. Jos en olisi avannut suutani, joku muu olisi sen pian tehnyt. Involuntarily open one's mouth wide and inhale deeply due to tiredness or boredom. Ja yhä useammin tuntuu siltä, että kirjoitusta on syytä lukea, jotta saisi valon pois päältä. Kun mieli askartelee ymmärtääkseen kirjoitettua, taustalla jokin alkaa muistaa siitä riippumatta. Usein tuo lukeminen on vain keino sammuttaa äänekkäin osa. Teksti voisi yhtä hyvin olla rapautunutta kalkkikiveä, jota silmä seuraa kuin ornamenttia. Mutta kuten kaikkialla, aivan omanlaistaan taipumusta toteutua, hermoistua, her moisture. Sitä kosteaa uteliaisuutta, joka vetää mahdollisuuksia olemisen piiriin.
nämä prosessit tekevät hänen nimestään jotakin, joka on kaunis. En tiedä miten. Ja se tarttuu kaikkeen, mikä muistuttaa hänen nimeään. Mikä sateen pieksemä limakko? Eliöiden pahansuopuus on omaa luokkaansa. Jos käsillä on jonkinlainen virheiden lähde, kaikki valehtelevat. Ja kaikki tietävät, että kaikki valehtelevat. Lisäksi kaikki tietävät, että kaikki tietävät sen, että kaikki valehtelevat. Täydeltä terältä, se on sanottava. Itse elämä kokeilee, kuka ties tauteen ja tautologiain, toiston ja itsepintaisuuden kehto alun alkaenkin. Älä anna ihon tulehtua. Usko minua, haluat pitää pintasi. Ja sittenkin. Loisille on tyypillistä niiden elinympäristön tarkkarajaisuus. Kummin vain. Kuten jo tiedämme, cul-de-sac, umpisuoli, päämäärä tai määränpää. Sylin täysi turhia elimiä ja eläimiä, jotka eivät olleetkaan turhia. Aurinko ei ole suuri, mutta se on etäällä. Toiston ja itsepintaisuuden alun asukas. Sataa tai ei sada, siinä kaikki. Auringon sammaltama katse. Ajatus ei ole tarkka, kieli on. Tai otetaan hyttynen. Ajatellaan, ettemme tietäisi, mitä varten se on täällä. Ja sitten käy ilmisen taipumus imeä verta. Miten se tulee ja imee vertasi kuin ei mitään? Mikä loukkaus? Jos nyt kerrotaan, että tämä kaikki liittyy sen salaisiin kosiomenoihin, mitä tulisi ajatella vielä oudommin kulkevista tapauksista, joita näkee päivittäin? Koko paikkahan on täynnään olioita, joiden tarkoitusperistä meillä voi olla vain kalpeita aavistuksia. Kuin tämä olisi koko maailmankaikkeuden ainut kapakka. Imeä verta. En tiedä, olisinko itse sitä kyennyt keksimään. Tai ei. Otetaan Vlatoi. Hänen lammikko silmänsä. Hänen silmiensä tumma. Ympäröivä iiris erottuu pupillista vain vaivoin. Vain kovassa valossa. Useimmissa olosuhteissa hänen katseensa aikaan saa vaikutelman. Ikään kuin hän olisi äärimmäisen vastaanottavainen. Kuin hän olisi avoin kaikelle, tietyissä yhteyksissä jopa ennen muuta haavoittuvainen, naiivi, auki. Tietyssä mielessä tämä on tottakin. Jos kerran iiris säätelee silmään asti yltävää valoa ja hänen silmänsä nielevät hieman enemmän kuin muiden ja siksi antavat takaisin vähemmän kuin janoiset kaivot, niin häntä luetaan. Mutta kovassa valossa kuka hyvänsä näkee merkitsevän rajan myös hänen silmissään. Silloin pupilli on supistunut pieneksi muutoinkin, mutta katsoja ymmärtää, että hänen silmiensä tummassa on kyse illuusiosta, joka ei kestä tarkastelua. Noita hetkiä on verraten vähän, ja näillä leveyksillä ne merkitsevät joka tapauksessa juopumuksen tilaa. Siispä Vlatoi vaikuttaa enemmän itseltään tuon illuusion kuplassa. Hän on tietenkin sopeutunut. Ja vaikka näen, miten typerryttävästä asiasta kaikki tämä hänen ympärillään juontaa juurensa, ajaudun silti kerta toisensa jälkeen noiden vaikutelmien pauloihin. Aivan kuin hän olisi merkki jostakin. Se, mikä on ilmeistä, on sitä vain ilmeisesti. Siinä määrin kuin osaamme lukea hänen kasvoiltaan. Sillä lukeminen meillä oli jo kauan ennen kirjoitusta. Luemme, kunnes löydämme kasvot noiden kasvuston piirteiden seasta. Mutta niin, hänen kasvonsa eivät ole kasvot. Ummigrammi. Savu juova hetkenä, jolloin maailma ottaa sen omakseen. Pyörtäen. Sivuvalossa, tummaa vedenpintaa vasten. Liikehdimme ajassa kevyesti kuin lisko vedenpinnalla.
Mutta alkaessamme tutkia, mitä todella tapahtui, koko elementti muuttuu toiseksi. Pintajännite katoaa ja päästään lävikseen vajoamaan tuohon kädenlämpöiseen veteen. Niin alkaa tämä yöksi ja kuolemaksi sammumaton valo. Ei se ole pelkkää savua. Ei pelkkää savua olekaan. Hain tukea hänen kasvoiltaan, joiden täytyy olla todelliset. Ja nimi, jota toistelen, on hänen nimensä. Sen muoto on alkanut asuttaa kieltä, niin kuin kaikki 10 000 oliot asuttavat maata vieraina kuin sienet. Vaikka samalla tunnen selvästi niiden puskevan outoja aineksiaan elämämme riittäviksi ehdoiksi. Mutta hänen hermostonsa on sillä tapaa rakentunut, että on meidän asiamme opettaa sitä. Ja niin tarvitaan tämä toisto. Tai sanotaan nyt, että hän oppii matkimalla. Joudumme hiukan esittämään sitä, miksi olemme tulossa. Eikä sille voi mitään. Matkimme kuin jokin herännyt, epäonnistunut eläin. Sanotaan, ei ole olemassa 2 samanlaista sanaa. Huomasin, miten suljettuani silmät, joku toinen niiden takana, sulki silmänsä. Ne, jotka saapuvat kaikkialle kuin myrskyn keskeltä majataloon. Ne, jotka alkavat puhua saman tien kuin jakaisimme kohtalon ja veneen. Ja oudot olosuhteet. Ne, jotka istuttavat veljeyden ja sisaruuden kohtaan, jossa sitä ei vielä äsken ollut. Turha sanoakaan, he ovat oikeassa. Ne, jotka jatkavat samaa keskustelua kaikkialla, vaikka kumppanit vaihtuvat. Ne, joille vastaantulija on koetinkivi ja tietolähde. Ja jotka puhuessaan suututtavat itsensä. Ja vaativat vastauksia kaikkialle, minne eksyvät. He ovat oikeassa. Ne, joiden askel on epävarma kuin lapsen askel, vaikka ovat tallanneet tuota samaa polkua jo 10 vuotta. He ovat oikeassa. Ne, jotka eräänä päivänä ovat kiinnostuneet kaikesta, mitä eteen sattuu, vaikka yleensä vain tietyistä seikoista, mutta tuona päivänä ja siitä eteenpäin jokaisena päivänä aivan kuin kaikista. He tuhlaavat. Tiedetään, ettei heillä ole varaa siihen. Ennen pitkään he ovat puilla paljailla. Emme tiedä, mitä he tuhlaavat tai minne he ovat matkalla. Ylipäänsä, mitä he ovat saaneet päähänsä. Mutta kaikki ymmärtävät, ettei näin voi jatkua. Tämä on lopun alkua. He ovat oikeassa. Kuvaruudussa kosmonautti hypistelee salaatin versoa, jonka hän on kasvattanut avaruusasemalla. Kiinnostus irti revittyä lehteä kohtaan vaikuttaa pohjattomalta. Hän on haltioissaan lehdestä. Se on todistajakertomusten mukaan tavanomaista elinympäristössä, jossa aistivirikkeitä on hyvin vähän. Niin kuin kaikki kirkas, on erityisen näkyvää. On moni erityisen kirkas aivan läpinäkyvää. Ja mikä täydellisen kirkasta on ja läpinäkyvää, se onkin näkymätöntä ja piiloon myös jää.